Joo, tässä taas. Yhdysvalloissa, kuten olen puhunut, on media jakaantunut tiettyihin leireihin. Osa on niin kuin demokraattien ja osa republikaanien kannattajia. Ja tietenkin niiden näkemykset vaikuttaa siihen, minkälaista politiikkaa presidentin tai opposition ajatellaan ajavan. Ne värittää sitä omasta näkemyksestä. Ja tähän on tietenkin heijastuu myös näihin presidentin vaaleihin. Mutta siinä vaiheessa, kun esimerkiksi tämä CNN, Clinton News Network, demokraattien vahva kannattaja ja Orisman pääs niin kuin ideologian johtavia tukijoita, niin jo myöntää jopa, että Donald Trump on ottanut kaikissa vaankieliosavaltioissa johdon. Okei, silloin tietää, että asia alkaa ehkä olla vähän huolestuttavaa demokraattien kannalta. Kun Orisman bad uutisverkkokin myöntää, että joo, se saattaa olla menossa voitto. Silloin tietää, että jokohan peli aika pitkälle menetetty. Ainakin nykyisillä tapahtumilla, jos niin päin olisi. Tosin onhan tässä nyt kaikenlaista muuta sotkua, mitä on alkanut. Eikö jotkut sanonut, mennä joku otsikko, että jotkut hakkerit sanoo varastaneensa niin kuin, tärkeitä tietoja, joita Trumpilla oli, jotka paljastaa sen kaiken muun mahdollisen. Ihan vapaasti vaan, mutta ne vaati kuulemma miljoonia siitä, että joku ne annettaisiin niin kuin julkisuuteen. No, siinä on ihan hyvä rahantekolaite. Mä en kyllä tiedä, että tuleeko sieltä mitään merkittävää paljastusta. Hei, voi ainakin tulla ja olen varma, että jotkut kerää rahaa. Jotkut voi itse asiassa rahan keruu jutun varmaan nettiin laittaa, että nämä saataisiin julkisuuteen. Sanoisin, että ihan hyvä rahantekokeino tässä tapauksessa. Tosin niinkään kuin eri kuin laittomuuksia sinänsä. Saa nähdä, mitä siinäkin käy. Tai miten Trump on vastannut Obamacare. Ehkä mä teen jutun siitä myöhemmin, nyt en vielä ihan täysin selville, että mitä siinä on tapahtunut. Mutta Yhdysvalloissa äänestäjät alkaa nähtävästi mennä yhä enemmän Trumpin puolelle. Ja tässä on tietenkin ne demokraattien ja republikaanien omat kuplat. Niissä ne äänestäjät, no äänestää omien kupliensa mukaan. Mutta ne liikkuvat äänestäjät, tavalliset ihmiset, ne alkaa yhä enemmän kallistua sinne Trumpin puolelle. Ja kun oikeasti tämä, no, demokraattien äänenkantajat ja uutisverkot alkaa huomata, että hei, tämä on tapahtumassa. Ja ne on niinku oikeastaan, niiden omat kyselyt ja muut vastaavat näyttää tähän suuntaan. Ja kai se tietyllä lailla, nekin koittaa omaa kuplaansa niinku vahvistaa, että ne kertoo vain ne miellyttävämmät uutiset. Nyt ne on joutunut tällaista myöntämään. Tai eikä tämä on jopa tullut niin vaikeaksi, ettei ne pysty enää peittelemään sitä. Eli niillä on vähän huono tilanne tässä vaiheessa. Ja Suomessa ei ole vielä tullut niin paljon tästä juttua, niin kuin miten se presidenttiehdokas Biden. No, tosin siinä on nyt se, millä sen ahdistelusyyte on tullut hieman julkisuuteen Suomessakin. Mutta sitä ei puhuta, miten surullista, kun epäillä, että sillä on alkava dementia oikeasti. Sitä puhutaan jo vähän enemmän julkisesti Amerikassa, ainakin no, jotkut tahot sinänsä. Mutta se alkaa tulla jo yhä enemmän ja enemmän esiin. Että se presidenttiehdokas Biden, se on ratsastanut etupäässä, kun se oli Obaman varapresidentti, eli sillä Obama nostalgialta. Mutta iso osa äänestäjistä on huomannut, että niin, ei tämä nostalgia-auta, toi tyyppi, presidenttiehdokas on ihan pihalla. Tässä tapauksessa, niin kuin sanoin, jotkut pelkää alkavaa dementia. Luuletko, että se puoli vuotta kestää tässä, kun on presidentin vaaleihin? Tai mitä tapahtuu, kun se pistetään ensimmäiseen vaaliväittelyyn Trumpiin vastaan? Niin kuin samassa kuvassa. Eikä nyt puhu deepfakeista tai syväväärennöksestä. Joo, ei välttämättä mikään hyvä tilanne. Ja sielläkin on sellaista juttua ollut, että mitä enemmän Biden pysyy niin kuin piilossa, sitä ei näytetä, niin se paremmin se kannatus nousee. Heti kun se tulee vähän näkyville ja tekee jotain julkisia tapahtumia tai puheita, niin joo, kannatus vähän niin kuin ei oikein kestä. Ja niin kuin sanoin, uutiskanavat on nyt joutunut huomaamaan tämän. Ja niillä on nyt hemmetisti demokraateilla syytä huoleen tästä tilanteessa. Eli ne on menettänyt ne vaankieli osavaltio. Ja tässä on aika selviä prosentteja. Edellisellä kerralla Hillary Clintonia vastaan. Ne oli aika pienillä marginaalilla, jota ne voitti niissä vaankieli osavaltioissa. Ja Yhdysvaltain presidentinvaalit ei ole suora vaali. Se on
siellä ei eniten ääniä saa niitä voita. Niin kuin kävi tässä äskettäinkin, tämä Trumpin ja Clintonin tapauksessa. Tosiaan oli niitä muutamia aiempia. Niin osavaltion valitsijan miehellä. Tällä, se on niin kuin, se systeemi on erilainen. Siinäkin on omat haittansa ja vahvuutensa. Mutta tällä systeemillä mennään. Ja sitä ei ole tietääkseni muuttamassa. Ja nyt näyttää siltä, että kaikki vaankieliosavaltiot alkaa kallistua Trumpin kannalla. Ainakin näiden tietojen mukaan. Ja ne tiedot on just tehnyt tämä Trumpia vastustava CNN, joka joidenkin mukaan on aika pahasti jo ruvennut hakotelemaan ja haukkumaan Trumpia ja levittää oikeasti valeuutisia. Eli aika pahassa tilanteessa on ne tässä vaiheessa, jos ne joutuu itsekin myöntämään, että hemmetti se tyyppi on voittamassa. Se voi olla aika katkeraa kalkin mieltäväksi tässä vaiheessa. Mutta onhan presidentin vaaleihin vielä aikaa Yhdysvalloissa ja paljon ennättää tapahtuma. Mutta tällä hetkellä näyttää hemmetin vahvalta siltä, että Trumpi on menossa voittaa. Ja itse asiassa nyt mä en enää tiedä, selviytyykö se Biden enää sinne presidentin vaaleihin asti, vai yrittääkö demokraatit jollain tavalla korvata sen tyypin. Siitähän tulisi aika mielenkiintoinen näytelmä, mutta siitä jo puhutaan. Katsotaan mitä, tulee vähän draama. Tässä kaikki. Jatko.